sydämet täynnä surua ja kaipausta. Jokainen sydän kaipaa lohdutusta. Saamme tulla taivaallisen Isämme luokse, joka on luvannut, että hän kulkee kanssamme elämän matkaa, lohduttaen, tukien ja kannatellen silloin, kun sitä tarvitaan. Hän on luvannut myös, että hän kuulee meitä, kuulee ilomme, kuulee surumme, huolemme ja murheemme. Hänelle me saamme tunnustaa ne asiat, joissa tiedämme, että tarvitsemme anteeksi antoa. Teemme sen tänään synnin tunnustuksen 702 sanaa. Laupias Jumala, rakas taivaallinen Isä, me tunnustamme sinulle syntimme, joilla olemme ansainneet vihasi ja rangaistuksesi. Katso armollisesti meihin ja anna meille syntimme anteeksi, rakkaan poikasi, vapahtajamme, Jeesuksen Kristuksen tähden. Kaikkivaltias, armollinen Jumala on suuressa laupeudessaan armahtanut meitä. Poikansa Jeesuksen Kristuksen tähden hän antaa meille synnit anteeksi ja lahjoittaa elämän ja autuuden. Jumala on rakastanut maailmaa niin paljon, että antoi ainoan poikansa, jottei yksikään, joka häneen uskoo, joutuisi kadotukseen, vaan saisi iankaikkisen elämän. Iankaikkisen elämän toivo, anteeksi antamus, ne ovat elämän suurimpia lahjoja. Nousemme niistä kiittämään Jumalaa ylistysvirren sanalla. Kaikissa elämämme vaiheissa huolehdit meistä, kun olemme aivan pieniä. Kannat meitä, kun kasvamme. Kiitos, että myös tämän elämän päättyessä pidät meistä huolta ja kutsut meidät taivaan kotiin. Lohduta meitä, kun on surun aika.
Anna meidän aavistaa jo täällä jotakin taivaan kirkkaudessa. Auta meitä luottamaan Jeesukseen kaikkina päivinämme. Kuule meitä hänen rakkautensa tähden. Aamen. Sytytämme nyt muistokynttilät edellisen pyhänpäivän jälkeen haudanlepoon siunattujen muistoksi. Jumala on kutsunut tästä ajasta iäisyyteen. Salminen Anna-Liisa, Ikonen Lenni Kullervo, Kuusari Antero Esaias, Kaukiainen Marjo Katriina, Vuorivirta Saara Hilja Eriika, Saarinen Visa Sakari, Korhonen Mika Petri, Hurtta Marja-Liisa, Uotila Toini Inkeri, Tähtinen Kerttu Kaarina, Venäläinen Antti Simeon, Sipilä Raimo Antti. Varjola Salme Marjatta, Villikka Seija Tuulikki, Paajanen Eino Antero, Ukkola Kalevi Juhani Olavi, Haapala Ari Lasse, Utriainen Satu Maaria, Leinonen Leila Orvokki, Kykkänen Lasse Aslak, Sipiläinen Jouni Uolevi, Lassila Risto Pellervo, Kivinen Anssi Asser, Parkki Paula Orvokki, Hanski Sakari Petri Pellervo. Jokiranta Raimo Tapani, Jauho Liisi Tellervo, Partanen Aune Eriikka, Salin Irma Anneli, Kitunen Matti Juhani, Kunnas Kaarle Juhani, Ruottu Mirjam, Terho Unto Kasper, Liimatainen Mari Hanna Tellervo, Roine Taisto Toivo, Kylliäinen Raija Kyllikki, Rauteliin Arja Marjatta, Korhonen Terttu Marjatta. Laitalainen Rauli Eerik, Haverinen Vilho Kalervo, Toikka Rauno Antero, Koivisto Pauli Kalervo, Lehmonen Petri Mikael, Erätaival Annukka, Rautiainen Eeva Kristiina, Leskinen Pia Kristiina, Nieminen Kaarina Anneli, Huovilainen Kirsti Kaarina Marjatta, Punttila Helka Paula, Nikkinen Raili Johanna, Viikari Raija Tuulikki. Toikka Mauno Sulevi, Salomaa Nikunen Outi Helena, Peltola Kaija Kyllikki, Peltonen Ulla Alli Liisa, Toikka Leena Inkeri, Majander Raimo Kalervo, Mäkelä Seppo Juhani, Valkonen Siru Sirkka-Liisa, Vienamo Paavo Samuli, Seine Päivi Irmeli, Nieminen Reijo Leo, Korjala Martti Olavi,
Ripattila Armi-Sinikka. Velin Eila Ingebori, Hotanen Heikki Jaakko, Ahola Pertti Kalervo, Karhu Sari Hannele, Niemelä Veikko Olavi, Lehtoniemi Unto Johannes, Ikonen Kirsti Helena, Kanervo Tuve, Koivisto Jorma Juhani, Olsbom Arto Raikas, Mallat Aimo Tapio, Tuominen Raimo Kalervo, Korjala Pentti Antero. Marttila Seppo Sakari, Pajunen Reino Ilmari, Sikanen Taimi Elviira, Salo Sirkka Aliisa, Huusari Jukka Sakari, Haaranen Taimi Marjatta, Rinnelä Aimo Kalevi, Kärkkäinen Aino Maria, Pakarinen Pekka Antero, Lavonen Ulla Orvokki, Musto Kirsi Anneli, Jalo Pertti Juhani, Hasu Heikki Vihtori. Se päivä musta
Boström, Sauli Kullervo, Hasu Anneli Anelma, Heikkilä Pertti Arvo, Olli Lahja Kyllikki, Reenfors Eino Olavi, Turpeinen Rauno Tapio, Peni Heikki Juhani, Tossavainen Aino Johanna, Luiskari Lasse Tapani, Hokkanen Marja-Leena Hellevi, Raussi Marja-Terttu Hannele, Juhola Pirjo Margit. Hyväri Merja Tellervo, Ikonen Eeva Anna-Liisa, Ukkola Jarmo Risto Ensio, Mattila Väinö Veli, Seppälä Maila Mirjam, Jaakkola Sirpa Satu Tellervo, Marttila Mirja Helena Kristiina, Sihvola Ritva Helena, Rantanen Aini Inkeri, Orava Pauli Orvokki, Lehtoranta Oili Sinikka, Forsteen Sirkka Sanelma, Partanen Arja Eliisa. Anttila Rauino Juhani, Sakki Eila Maire, Vakkari Seija Anneli, Mahlio Jari Antero, Suolanen Ritva Anneli, Kilkki Pirkko Kyllikki, Nurmi Veikko Olavi, Toikander Raili Marjatta, Stark Sinikka Anneli, Koskiranta Tapani Reijo Antero, Mustonen Jutta Charlotte, Puhakka Jaakko Tapio. Ojel Taisto Juho, Liiri Marja-Leena, Lehto Arto Tapio, Markkanen Anja Helena, Parkki Pekka Olavi, Harju Eero Veikko Mikko, Virtanen Erkki Armas, Koskela Veli Tapani, Pässilä Kaarlo Kasteen Kullervo, Klemola Marita Orvokki, Kolkkala Matti Tapani, Pohjola Seija Inkeri. Kyötikki Kirsti Kaarina, Juntunen Pentti Juhani, Park Esko, Horppu Pentti Olavi, Lampinen Aarne Ilmari, Mattila Arto Kalevi, Tervahartiala Kaija Marjatta, Korhonen Juha Pekka, Seppälä Ahti Ville Olavi, Rämä Elsi Marjatta, Alkvist Arno Arto Sakari, Myllymäki Anna-Liisa. Laakso Tuula Marjatta, Perilä Eila Annikki, Marttila Timo Antero, Tanska Maiju Onerva, Pajunen Heimo Taisto, Seppä Virpi Mariita, Nevalainen Hilkka Marjatta, Sorsa Elviira, Viuhkonen Kari Juha, Ukkola Lauri Juhani, Staveen Veikko Armas,
Huovila Seppo Samuli, Halme Terttu Marjatta. Lisäksi sytytetään kynttilä heidän muistolleen, joiden nimeä ei mainittu. Nousemme kuulemaan tämän pyhäinpäivän evankeliumia Matteuksen evankeliumin luvusta 5. Nähdessään kansanjoukot, Jeesus nousi vuorelle. Hän istuutui ja opetuslapset tulivat hänen luokseen. Silloin hän alkoi puhua ja opetti heitä näin. Autuaita ovat hengessään köyhät, sillä heidän on taivasten valtakunta. Autuaita murheelliset, he saavat lohdutuksen. Autuaita kärsivälliset, he perivät maan. Autuaita ne, joilla on vanhurskauden nälkä ja jano, heidät ravitaan. Autuaita ne,
jotka toisia armahtavat, heidät armahdetaan. Autuaita puhdassydämiset, he saavat nähdä Jumalan. Autuaita rauhantekijät, he saavat Jumalan lapsen nimen. Autuaita ovat ne, joita vanhurskauden vuoksi vainotaan, heidän on taivasten valtakunta. Autuaita olette te, kun teitä minun tähteni herjataan ja vainotaan, ja kun teistä valheellisesti puhutaan kaikkea pahaa. Iloitkaa ja riemuitkaa, sillä palkka, jonka te taivaissa saatte, on suuri. Niinhän vainottiin profeettojakin, jotka elivät ennen teitä. Tämä on pyhä evankeliumi. Istukaa, olkaa hyvät. Mieleeni nousee muisto vuosien takaa. Minut oli kutsuttu terveyskeskukseen osastolle viemään ehtoollista eräälle siellä olevalle potilaalle. Kyseessä oli jo varsin iäkäs naishenkilö. Kun meni hänen luokseen, niin hän oli tuolloin vielä varsin hyvässä kunnossa ja varsin reippaalla mielellä. Hän ei ollut siellä huoneessaan yksin, vaan hänen kanssaan oli toinen nainen, suurin piirtein samanikäinen henkilö kuin hänkin. Siinä jutellessa kävi ilmi, että nämä kaksi naista, he olivat olleet lapsuudessaan naapureita. Ja kun vielä kävi niin, että kummallakaan ei ollut omia sisaruksia, niin heistä oli tullut erittäin läheisiä ystäviä, melkein kuin siskokset. Ja tämä läheinen ystävyys oli jatkunut koko pitkän elämän ajan. Nyt tämä toinen naisista oli saattohoidossa. Molemmat tiesivät, että aikaa oli enää vähän. Vietin heidän kanssaan ehtoollishetken, lauloimme virsiä, ja kun sitten tein lähtöä heidän luotaan, niin tämä toinen nainen otti tätä sairasta ystäväänsä kädestä kiinni ja sanoi hänelle kyynelehtien, "Siuta jää niin hirveän kova ikävä." Tähän tuo toinen rouva lohduttaen sanoi, älä sie sure, myöhän nähdään taas. Muistaakseni noin viikko tuosta tapaamisesta tämä nainen sitten kuoli. Siuta jää niin hirveän kova ikävä. Tämän kuluneen vuoden aikana monet teistä olette joutuneet hyvästelemään jonkun teille rakkaan ja tärkeän ihmisen. Kenties isovanhemman, isän taikka äidin, puolison, veljen taikka sisaren, läheisen sukulaisen tai rakkaan ystävän, kenties oman lapsenne. Asia, mikä yhdistää, on suru. Suremme, koska rakastamme. Suru voi ottaa niin kovin erilaisia muotoja. Jokainen meistä suree, mutta jokainen meistä suree omalla tavallaan ja omalla ajallaan. On sanottu, että suru on yhtä yksilöllinen kuin on sormenjälki. Ei ole kahta samanlaista surua, ei kahta samanlaista surijaa, ei kahta samanlaista tapaa surra. Joku kokee pääsevänsä nopeastikin jaloilleen ja arkeen taas kiinni. Joku toinen kokee, että surusta ei millään meinaa päästä eteenpäin eikä yli. Suru on ensimmäisenä asiana mielessä aamun koittaessa ja illan jo pimeetessä. Joku saa avun siitä, että puhuu ja kertoo surustaan avoimesti muille. Joku toinen taas saa avun tekemisen kautta, esimerkiksi täyttämällä surupäiväkirjaa tai tekemällä monta mottia halkoja. Surun keskellä läheiset ihmiset voivat olla tärkeä apu
ja voiman lähde. Läheiset ihmiset voivat auttaa pienissä arkisissa asioissa ja tuoda näin suuren avun surijalle. Yleensä kuitenkin riittää se, että on vain läsnä ja kuuntelee. Olen varma, että Jumala loi ihmiselle 2 korvaa, mutta vain 1 suun tarkoituksella. Tuon tapaamani iäkkään naisen sanat jäivät mieleeni. Älä sie sure, myöhän nähdään taas. Yksi kristillisen uskon peruskivistä on usko ylösnousemukseen, iankaikkiseen elämään ja jälleen näkemiseen. Elämä ei ole vain tässä ja nyt, eikä kuolema ole loppu. Tämä tarkoittaa, että saamme kerran kohdata pois nukkuneet rakkaamme ja läheisemme. Meillä kristityillä on tämä suunnattoman suuri toivo. Toivon ja toiveen erottaa vain yksi kirjain, ja ehkä siitä syystä nämä 2 asiaa helposti menevät mielissämme sekaisin. Ne ovat kuitenkin 2 täysin eri asiaa. Toive on ihmisen toivomus tai haave, jonka toteutuminen on epävarmaa tai epätodennäköistä. Toivo taas tarkoittaa suuntautumista sellaiseen tulevaan hyvään, jonka toteutuminen on varmaa. Toivo ei perustu ihmiseen, vaan Jumalaan. Toivo ei perustu siihen, mitä ihminen tekee tai saa aikaiseksi, vaan siihen, mitä Jumala on jo tehnyt. Siksi Raamatussa sanotaankin, meidät on pelastettu, se on varma toivomme, mutta toivo, jonka näkee jo täyttyneen, ei enää ole toivo. Kukapa toivoo sellaista, minkä jo näkee. Meidän toivomme perustuu Jeesuksen ylösnousemukseen. Siihen, että Herramme Jeesus on ylösnousemisellaan voittanut kuoleman. Älä sie sure, myöhän nähdään taas. Tuon kuolevan naisen sanoissa näkyi vahvana tämä toivo. Muutenkin kävi ilmi siinä hänen kanssaan, kun keskusteli, että vahva henkilökohtainen usko oli häntä kantanut läpi pitkän elämän, ja nyt tuo usko kantoi häntä myös kuolemankin edessä. Aivan varmasti, näin ainakin uskallan tulkita, tämän uskon myötä hän kykeni myöskin suhtautumaan tyynesti ja rauhallisesti edessä olemaan vääjäämättömään kuolemaan. Älä sie sure, myöhän nähdään taas. Jeesukseen uskovalle ja luottavalle ylösnousemus ja iankaikkinen elämä ovat totta. Ne ovat vielä tulevaisuutta, mutta samanaikaisesti totta jo nyt, vaikkakin tavalla, jota silmin emme pysty vielä näkemään. Tämä hetki ja iäisyys kytkeytyvät yhteen, niiden rajat häviävät. Iankaikkisuus on läsnä jo tässä ja nyt. Jeesukseen uskovalle ja luottavalle kuolema ei ole muuta kuin ovi uuteen iankaikkiseen elämään. Jeesukseen uskoen ja luottaen mekin voimme jättää pois nukkuneet rakkaanne ja läheisenne Jumalan haltuun. Ja tänään pyhäinpäivänä saamme muistaa heitä kynttilöitä sytyttäen niin täällä kirkossa kuin tuolla hautuumaillakin. He ovat menneet edeltä, he ovat meitä vastassa, he ovat meitä odottamassa. Kerran saamme kohdata heidät jälleen, kerran saamme olla jälleen yhdessä. Se on meidän toivomme. Älä sie sure, myöhän nähdään taas. Amen.
Nousemme tunnustamaan kristillisen uskomme. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herraamme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Marjasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas tuonelaan, nousi 3. päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella, ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhäin yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylösnousemisen ja iankaikkisen elämän. Istukaa, olkaa hyvät. Rukoilemme. Kaikkivaltias, iankaikkinen Pyhä Jumala, olemme edessäsi. Sinä näet surun, sinä näet kaipauksemme. Tänään me kiitämme
meille rakkaista ja tärkeistä läheisistä, joiden kanssa saimme jakaa tätä elämää, elämän iloja ja elämän suruja. Heidän sydämissä oli tilaa meille ja meidän sydämissä tilaa heille. Auta meitä muistelemaan, auta meitä muistamaan. Ja Jumala lohduta, tue ja kannattele. Ole kanssamme, kun sydän on täynnä surua ja kaipausta. Tänään me myös kiitämme kaikista heistä, jotka elämän taisteluissa turvasivat Pyhä Jumala sinun ja rukoilivat meidän puolestamme. Heidän muistonsa ohjaa meitä sinun yhteyteesi, ikuisen elämän toivon yhteyteen. Auta meitä muistamaan tuota ikuisen elämän toivoa, sitä, että voimme kohdata Jumala sinun luonasi, rakkaat ja läheiset. Anna meidän kerran nähdä sinut, toinen toisemme, taivaan kodissa, riemuitsevassa seurakunnassa. Me jätämme itsemme, toinen toisemme, Jumala, sinun suunnattoman suuren rakkautesi suojaan. Kiitos, että kannattelet meitä elämän jokaisena päivänä. Olet läsnä arjessa, juhlassa, jokaisessa hetkessä. Kiitos sinun rakkaudestasi. Aamen. Rukoilemme yhdessä Isä meidän rukouksen sana. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä, niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Nousemme laulamaan virren 326 ja säkeistöt 1 ja 9. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen.
Herra kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan, Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen.